Täälläkin Essi ja Cliff. Kävelemässä jäljellä läpi tänään. Et heti alusta lähtien koira osoittaa, että sitä ei työskentely tänään hirveästi kiinnosta. Eli se on vielä tuossa paalulla, niin se kyllä haistaa sen jäljen. Mut heti siitä eteenpäin, ensimmäisellä sivulla esineelle saakka, koiran pitää työskennellä oleellisesti intensiivisemmin, työstää sitä jälkeen ja työskennellä vielä tiiviimmällä nenällä. Ensimmäisen esineen koira ilmaisee, mutta ohjaaja päättää tänään, että tätä ilmaisua ei hyväksytä, ja näin ollen sitten jatketaan matkaa siitä. Koira aloittaa sitten itsenäisesti, jatkaa työskentelyä. Tästä eteenpäin aina jäljen loppuun saakka, niin koira käytännössä kävelee sen, ja se kävelee kyllä hyvin täsmällisesti jäljen päällä. Mutta ei se hirveästi töitä tee. Et ongelma on tänään siinä, että koiralla ei niinku ole oikeasti niinku hirveästi kiinnostusta tehdä, työstää sitä jälkeen. Se menee täsmällisesti jäljen päällä, jäljen loppuun saakka. Se menee hyvinkin täsmällisesti myös kulmatkin. Eli silloin selkeästi nenässä on haju, mitä se seuraa, mutta ei se niinku työstä sitten varsinaisesti sitä jälkeen. Tulee viimeiselle esineelle ja myös tämän koira ilmaisee. Mutta selkeästi jo epävarmemmin kuin sen ensimmäisen luonnollisesti, koska sitä ensimmäistä ei ollut hyväksytty, niin koira meni sitten vähän hämilleen ja epävarmaksi siitä. Ja ohjaaja kyllä taitavasti yrittää pelastaa tuon viimeisen esineilmaisun kävelemällä liinaa pitkin. Liinan päällä valitettavasti, niin se tuomari sattui sen huomaamaan, että ohjaaja kävelee taitavasti liinan päällä, joten myöskään tätä toista esinettä niin ei valitettavasti voi tänään hyväksyä. Tänään kokonaisuuttaan suoritus puutteellinen 64 pistettä. Näin se menee. Tällä on paikalla jo. Tuli tuomari, että voidaanko ottaa 10 metristä paikalta? Kyllä. Nyt mieluiten hyppytyy. Tällaista jatketaan reinaa. Mutta ei siinä missä ihan hyvin meni osa-alueen. Ei, sitten oli piirissä. Osakin oli ihan keskeinen, mutta on tullut itse lähtenyt. Harmittaa vaan tuo, että se on tullut kuitenkin pelastaa, kun se on siinä suuri ne puhtua pisteet. Totta kai. Sinä siirryt sitten paikalla olon jälkeen odottaa. Sinä meitä sinä ymmärrä. Seuraa. Kenttämestari. Me tarvitaan sitten kohta piilotuotteet. Kyllä, 3 minuuttia. Ei oo 3 minuuttia. Niin on 2. Kun niin meni ilta 3. Thank you.
viiva tarvita, kun hän jää pois se kolmikon. Yeah, I don't know.
Tämä on tietysti tahalleen käydä viime päällä. Varmistaa, että se koiran kato. Joo, elää vaan. Tämä on tietysti tahalleen.
viimeisenä vaan ei missään tapauksessa vähäisenä. Ja kun oikein katsoin noita aiempia pyörittäjiä, niin saatiin jo tässä nyt vaan ensimmäistä kehittää. Erittäin osaava, teknisesti erittäin osaava koira, jolla tässä noutosuorituksessa tulee esittää vielä hieman suurempaa huomattavaa työtä. Vapaana seuraaminen.
Tulee olla vielä hieman intensiivisempi siinä saa haukustaa. Ja
ja lisäksi esittää lievää ohjaajatuloa. Vielä hyvä. Avustajan pakoyrityksen estäminen. Tässä siirryttäessä tuohon pakoyrityksen estämispaikalle koiran pitää antaa ohjata itse vielä hieman paremmin. Määrätään käskystä maahan. Tarkkaavainen, rauhallinen, aina maalimiehen liikkeeseen saakka. Kiinni maalimiehen, maalimiehestä täyden voimakkaan rauhallisen otteen. Pyrkii erittäin tehokkaasti estämään maalimiehen liikkeen. Ylimenovaiheessa otteen tulee säilyä rauhallisempana, varmempana. Se irrottaa täsmällisesti ja aloittaa välittömästi painostavan vartioinnin. Erittäin hyvä. Selkäkuljetus. Tässä selkäkuljetusvaiheessa koira antaa ohjata itseään hyvin ja se on tarkkaavainen maalimiehen suuntaan. Erinomainen hyökkäys koiraa kohti selkäkuljetusvaiheesta. Koira torjuu tuon maalimiehen hyökkäyksen erittäin vakuuttavasti, menee voimakkaasti loppuun saakka kiinni maalimieheen, ottaa maalimiehestä otteen, joka on voimakas, se on vielä rauhallinen, anteeksi, sen tulee olla vielä rauhallisempi ja ajoittaa myös hieman täydempi. Se irrottaa välittömästi käskystä, aloittaa nopeasti painostavan vartioinnin, vielä erittäin hyvä. Siirtyminen kakkosvaiheeseen. Tässä koira osoittaa erittäin hyvää ohjattavuutta. Se odottaa rauhallisesti. Lupaa lähteä torjumaan tuon maalimiehen hyökkäys. Se menee hyvällä voimaenergialla suoraviivaisesti kiinni maalimieheen. Ottaa maalimiehestä otteen, joka on voimakas. Se on rauhallinen. Kuormitus kamppailuvaiheessa rauhallinen ja täysi. Ylimenovaiheessa sen otteen tulee säilyä vielä varmempana, vielä rauhallisempana. Sen tulee reagoida ohjaajan irrotuskäskyyn nopeammin, se irrottaa hieman hitaasti, se irrottaa kaksivaiheisesti. Tämän jälkeen se aloittaa välittömästi painostavan vartioinnin ja se esittää erinomaista ohjattavuutta tuossa sivukuljetuksen aikana. Korkea, hyvä. Tänään kokonaisuudessaan viettiominaisuudet, itsevarmuus ja kuormitettavuus erinomainen, kokonaisarvosana vielä erittäin hyvä.